Golden Green Foods on yritys, joka on kehittynyt tämän vuoden varsinaisen hittituotteen, eli tämän nyhtökauran. Nyhtökaura on aika jännittävä uudenlainen kasviproteiinituote, koska se on oikeastaan ensimmäistä kertaa niin sanottu täydellinen proteiini kasvikunnan tuotteista. Eli siinä on ravintokoostumus ihan optimaalinen ja sisältää täsmälleen yhtä paljon aminohappoja kuin lihatuotteetkin. Mutta sitten se on valmistettu ekologisesti pohjoisista kasvilajeista ja sitä on varsin helppo käyttää. Yritys on perustettu tosiaan vasta viime vuonna 2015 huhtikuussa. Koko viime vuosi meni tuotteen aika intensiivisen kehittelyyn. Kehiteltiin tuolla Helsingissä Lauttasaaressa meidän omassa laboratoriossa. Ja sitten vuodenvaihteessa ruvettiin tekemään ensimmäisiä kauppatestejä. Ja ne oli aikamoinen menestys, eli itseemmekin yllätti kovasti, kuinka nopeasti ihmiset ymmärsi, mistä tässä tuotteessa on kyse ja innostuivat siitä ihan valtavasti. Me lähdettiin sitten perustamaan tuotantoa tuonne Järvenpäähän ja tällä hetkellä yritys työllistää noin 30 henkilöä. Golden Green Foodsin kaikki palkut menee oikeastaan tuon tuotannon kasvattamiseen, eli kysyntä on ollut aivan valtavan kovaa. Ja vaikka nyt ollaan jo nelinkertaistettu meidän kapasiteetti, niin edelleenkin näyttää siltä kauppojen tilasten perusteella, että täytetään noin 10% siitä kysynnästä. Tavoitteena vielä 10-kertaistaa kapasiteetti tuonne ensi vuoden loppupuolelle. Ja sitten siitä eteenpäin aika näyttää, mitä tehdään. Sydämeltään Golden Green Foods on kuitenkin ennen kaikkea teknologiayhtiö, eli me kehitetään näitä tuotteita. Me ollaan varsin design-lähtöisiä ja tutkimusvetoisia, eli haluamme nimenomaan käyttää muotoilun keinoja uusien tuotteiden kehittelyssä. Ja sitten pohjaamme ne meidän omaan tutkimukseen, eli ihan aktiiviseen tieteelliseen tutkimukseen, joka tapahtuu sinne yrityksen arkipäivässä. Toivomme kyllä, että tulevaisuudessa yhtiö kehittää entistä enemmän vielä näitä uusia innovatiivisia kasviproteiinituotteita. Golden Green Foods kiittää lämpimästi meidän valinnasta vuoden uusmaalainen yritys startup-sarjan voittajaksi. Ja tietysti on ihan älyttömän hienoa myös nähdä, että meidän voitto on nyt aloittanut kokonaan uuden sarjan, eli startup-sarjan. Tämä on tietysti hirvittäin hieno kehityskulku ja tosissaan toivomme, että tämän kautta löytyy niitä uusia menestystarinoita Uudeltamaalta.